Huomenta lastenkulttuurifoorumi ympäri Suomen. Tervetuloa taas Teatterikorkeakouluun. Meillä on täällä aamukahvitilaisuus. Kahvit on kyllä jo hörpitty, mutta täällä on maskit päässä, ihmiset valmiina ja studioväki aamun keskusteluun. Meillä on paikalla mahtava joukko väkeä. Mä lyhyesti teidät esittelen. Tässä on Laura Rissanen Sivistasta. Sitten meillä on hei kaikki. Joonas Keskinen Taidetestaat-hankkeesta. Hyvää huomenta. Roosa Meriläinen Kulta ry. Moro. Pekka Paappanen Hauho. Hei vaan. Ja Mari Männistö siellä Helsingin kaupungin kulttuurijohtaja. Huomenta kaikille. Tällaisella porukalla lähdetään juttelemaan siitä, että mikä on sivistysvaltion tulevaisuus ilman kulttuuria ja taidetta ja tarvitaanko lastenkulttuuria siinä. Tähän alkuun käyn läpi nopeasti meidän kuntavaaliteemat, jotka tuossa lähestyvät. Ja meidän lasten oikeuksien viikkoa juhlittu viime viikolla ja meillähän lasten oikeus kulttuuri ja taiteeseen on se iso teema, jota kannatellaan perustehtävässä läpi, mutta tietysti myös kuntavaaleissa. Ja meidän ykkösheittokärki on Pomppulinna ei riitä. Meidän tuttu slogani, eli tarkoittaa sitä, että lapsilla on oikeus laadukkaaseen taiteellisesti korkeatasoiseen lasten kulttuuriin. Se on meidän ykkösnosto. Toinen on kysy minulta, eli lapsia ja nuoria on kuultava heitä koskevissa asioissa. Ja tähän tietysti liittyy monta asiaa, muun muassa se, että kun heihin liittyviä tiloja suunnitellaan, niin heitä tulisi siinä kuulla. Anna mun valita on kolmas, eli lapsilla ja nuorilla on oikeus harrastaa monipuolisesti, eli myös taide- ja kulttuuriaineita. Ja sitten neljäntenä on meidän tämä lastenkulttuuriverkoston perustehtävän nosto, eli peruskoulu ilman museokäyntiä ja kysymysmerkki kulttuurikasvatussuunnitelma joka kuntaan. Ja tässä on meidän tavoitteet ja näitä me lähdetään tietysti kuntavaaleissa viemään eteenpäin ja kovasti pohdiskellaan nyt siis sitä, että mikä on sivistysvaltio tulevaisuus ilman kulttuuria, taidetta tai sen kanssa, koska nyt hieman näyttää siltä, että tulevaisuutta ehkä suunnitellaan kuitenkin ainakin oppiaineiden osalta ilman sitä kulttuuria, taideaineita. Ja Suomi putoaa PISA-tutkimuksissa, opetussuunnitelmassa painotetaan aika paljon matematiikkaa ja kieliin. Ja sitten yhtenä esimerkkinä tästä alkaa olemaan tuolta Muolimalta, eli Lontoon King's Collegein lääketieteelle professorit tuskailee oppilaiden kanssa, kun he tutkii hyvin ja osaa niin kuin tulkita tutkimuksia, mutta saksien käyttö on vähän vaikeaa. Eli taideaineiden osuus taitaa olla aika pientä, niin mikä Laura tulevaisuus, miltä se näyttää niin kuin sivistystyönantajien näkökulmasta? Tällainen kevyt aloitus tähän Lauralle. Niin, tosiaan kiitos Aleksi tästä hyvästä kysymyksestä ja kiitos myös sivistystyönantajien puolesta siitä, että yhdessä saadaan olla täällä tänään keskustelemassa. Mä oon jotenkin hirveän tykästynyt tähän pelkkä Pomppulinna ei riitä, tähän sloganiin ja oon sitä nyt tässä kaikille selostanut, kun oon kertonut, että mä oon tänne tänään tulossa keskustelemaan. Ja mä jotenkin itse näen sen, että nämä kuntavaalit on itse asiassa nyt todella hyvä tilaisuus lastenkulttuurille, niin kuin kaikellekin kulttuurille, vahvistaa sitä, että se kunta on oikeasti semmoinen niin kuin meidän kaiken kansankulttuurin kehto nyt jatkossa, että sotehan on siirtymässä pois ilmeisesti hyvinvointialueille, tästä lähdetään ja silloinhan meillä suomalaisilla kunnilla, kaupungeissa ja kunnissa on nyt entistä isompi velvollisuus oikeastaan nostaa myös se kulttuuri sille kuuluvaan arvoon ja sille kuuluvaan rooliin kuntapolitiikassa, että kaikki kunnat kilpailisivat sillä, että siellä jokaisella koululaisella on mahdollisuus ainakin siihen yhteen museokäyntiin, mutta että on myös mahdollisuus aidosti harrastaa kulttuuria, niin lapset kuin nuoret. Ja tässä pitäisi miettiä sitten niitä kumppanuuksia, että millaisia kumppanuuksia meidän kunnat löytää, että on ihan eri asia
mun on helppo puhua helsinkiläisenä kahden koululaisen äitinä, kun mä näen, miten paljon kaikkea upeata just päättyi toisella Annantalon kulttuurijakso ja miten paljon niin kuin tämmöisissä isoissa kaupungeissa pystytään tarjoamaan. Mutta ei se ole itsestäänselvyys, että sit tulevaisuudessa, kun me tehdään tiukkenevia kuntabudjetteja, että ne kaikki rahat riittää, niin sitten siinä pitäisi miettiä just sitä, että millä tavalla sitä tehdään ja onko se yksi tapa, millä on tähän saakka tehty se aito oikea, että oikealla asialla olemme täällä ja uskon, että me saadaan tämä sivistys- ja kulttuurikeskustelu vielä nousuun. Kiitos. Kiitos Laura. Joo, toi on toi kulttuurikasvatussuunnitelma varmaan yksi semmoinen, jos me ajatellaan koko Suomea ja syrjäseutuja, että semmoinen niin kuin konkreettinen tavoite, jota me tietysti ollaan ajettu ja aika moni muukin sitä on nostanut. Kiitos Roosa ja Kulta ry, Kuntaliitto myöskin. Että tavallaan se, että saataisiin edes jotain, ja tietysti meillä nyt tässä sit varmaan kohta kuullaan yhden semmoisen kaikille kuuluvan suunnitelman tai toimintamallin osalta asioita. Mutta Roosa, jos mennään siihen, että taide- ja taitoaineita ei olla ehkä lisäämässä, ollaan oltu koulutuspoliittisen selonteon lausumisessa tai valmistelussa vähän mukana, ja sinne ei ainakaan asiaa mitenkään isosti linjattu, että muutoksia olisi tulossa, niin minkälaisia asioita sä näet, että miten kulttuuri ja taide voisi auttaa tässä meidän tulevassa sivistysvaltiokehityksessä? Mun mielestä on tärkeää nähdä, että niitä taidelähtöisiä menetelmiä voidaan käyttää missä tahansa oppiaineessa, ja se toivottavasti on se suunta, että niiden taito- ja taideaineiden lisäksi myös se on, kun elämykselliset menetelmät, itse tekeminen, olisi läsnä kaikissa aineissa, niin kuin perinteisesti tietysti vaikka kielten opiskelussa on aina laulettu, koska on tutkittu juttu, että ne menee paremmin perille rytmin ja melodian avulla, ja aikuisillekin opetetaan kieliä laulamisen kautta. Mun lempparihan tästä on niin kuin Rammstein-Saksa-kurssi, mitä jossakin on järjestetty, mikä on innostanut keski-ikäisiä miehiä Saksan opintoihin. Mä uskon, että koulutuspoliittisessa selonteossa jollakin tavalla tulee näkymään kyllä tämä kulttuuri- ja taiteen laajat hyödyt oppimiselle, että se ei ole pelkästään ne taito- ja taideaineet itsessään, vaan just se, että kun laaja kulttuuri- ja taide osallistuminen ja harrastaminen, niin parantaa itse asiassa kaikkia oppimisen valmiuksia, myöskin elinikäisen oppimisen valmiuksia, kognitiivisia taitoja, yhdessä oppimista, niitä sosiaalisia taitoja, ryhmätyötaitoja, joita me sitten käytännössä, kun itseämme kehitämme koko ikämme, niin tarvitaan. Ja toivon, että myöskin sitten vahvistuisi paitsi nämä kulttuurikasvatussuunnitelmat, niin muutenkin se on kuin kulttuuri- ja taideosallistumisen jokaisen lapsen yhtäläinen oikeus kulttuuri- ja taiteeseen, niin siellä varhaiskasvatuksessa, esiopetuksessa ja peruskoulussa muillakin tavoilla kuin siihen tuntikehykseen katsomalla. Että mä näen tosi olennaisena tämän Suomen mallin harrastamisen tulevaisuuden osana tätä kokonaisuutta, mutta sitten myöskin just nämä kulttuurikasvatussuunnitelmat, jolla lapsia ja nuoria viedään tutustumaan eri paikkojen oppiisena aktiivisen elämäntavan, joka suojaa todella monelta kun hankaluudelta myöhemmin elämässä, että oppii nousemaan sohvalta ylös ja lähtemään johonkin elämykselliseen ja merkitykselliseen. Että myöskin sitä koko kulttuuri- ja taidealan tulevaisuuden kannalta nämä kirjailijavierailut, konserttivierailut kouluissa, jotka tuo ne taiteilijat eläviksi tavallisiksi ihmisiksi lapsen elämään, koska tasa-arvon kannalta on niin olennaista, että meillä tulisi kaikista eri väestöryhmistä taiteilijoita, jotta kaikkien tarinat ja elämät tulisivat näkyväksi. Ja peruskoulu on se väline, jolla kautta se tasa-arvo toteutuu. Pakko mainostaa samalla. Mennään, kiitos Roosa. Mennään eteenpäin. Huomenna illalla kello 7 Suomen aikaa Suomen Lontoon instituutin keskustelussa on mukana. Ja siellä on paikalla myös maailman vuoden opettajaksi valittu henkilö, jonka nimeä nyt en muista, mutta hän voitti siis $1,000,000 tällä perusti säätiön, jonka nimi on Arts in Residence, tämä säätiö lähettää englantilaisiin kouluihin taiteilijoita. Se on sen tarkoitus. Laura, ole. Ja mun on tähän nyt pakko kommentoida, että nyt kun tästä koronasta, jos tästä on jotain hyvää, niin esimerkiksi nämä taiteilijavierailut peruskouluissa, niin nehän onnistuu nyt näiden uusien etäyhteyksien kautta myös todella paljon helpommin. Että sen ei pitäisi olla mikään semmoinen juttu, että hei tänne meille kuntaan X, että kun ei tänne kukaan ikinä tuu, niin nyt oikeasti tulee.
Joo, esimerkiksi konserttikeskus on saanut hyvää palautetta siitä, että miten ne on onnistunut järjestämään myöskin sen interaktiivisuuden näihin koulukonsertteihin etäyhteyksien välityksellä. Että ilman muuta sehän tekee niin kuin saavutettavammaksi myöskin niihin kuntiin, joihin on ehkä ollut vaikeampi saada sitten nimekkäitä taiteilijoita. Niin. Kyllä. Pekka ja Mari, seuraavaksi teille Roosa tuosta. Kertokin tuosta vähän tuosta tilanteesta, taideaineesta ja menetelmistä enemmänkin käytössä. Belgiassa on sellainen tilanne meidän yhteistyökumppaneilta kuultumana, että taideaineet on käytännössä poistunut opetussuunnitelmasta kokonaan. Ja uusi ministeri leikkasi 60% kulttuurilta ja taiteilta viime vuoden lopuksi joululahjaksi alalle ja ainakin oppiaineiden osalta siis tämä varmaan tulee olemaan ikuinen taistelu, mikä oppiaine on tärkeää ja mikä ei. Siihen varmaan jokaisella meillä on oma mielipide, mutta se on varmaan niin kuin tavallaan turha taistelu osittain myöskin. Mutta tämähän tuo niin kuin aikamoisia haasteita nyt viitaten tähän King's Collegein lääkäreihin, jotka ei osaa leikkaa saksilla, että minkälaisia ihmisiä me koulutetaan, minkälainen se yleissivistys meillä on. Tämähän tuo niin kuin melkoisia haasteita sinne opetussuunnitelmaan ja sitten tietysti kulttuurikenttää samalla, Mari, kun pitäisi niitä tulevaisuuden yleisöjä kasvattaa ja kouluttaa ja opettaa. Niin Pekka, minkälaisia ajatuksia sulle tulee tässä koulumaailman osalta liittyen niin kuin tähän oppiainekeskusteluun ja sitten taide- ja kulttuuri ylipäätään? Ensinnäkin on osoitettu aika selvästi, että pelkällä määrän lisäämisellä ei niin kuin taso nouse tai kokemukset ei niin kuin hirveästi lisänny. Kyllä se siihen menetelmiin, laatuun ja sen tyyppisiin kumppanuuksiin niin sinne päin. Ja tässä tavallaan kouluihmisenä niin kuin olo on kuin entisellä morsiamella. Että on niin monenlaisia, jotka niin kuin haluaa olla meidän kanssa tekemisissä ja näkee sen mahdollisuuden just tämän tasa-arvon ja mahdollistamisen näkökulmasta. Mutta kyllä tämä kumppanuus, tämä niin kuin perusopetus ja kulttuuri, puolen kumppanuus on yksi ihan tärkeimmistä, koska se on sen tyyppinen, että kun me eletään moniarvoisessa yhteiskunnassa jotenkin, niin kotien varaa ei voi laskea kuin yhden asian. Ne vie lapsessa Ruotsin laivalle. Mutta sen jälkeen niin kuin se, että mitä kulttuurikasvatusta lapset saa tai minkä tyyppisiä mahdollisuuksia, niin kyllä koulu on valmis siihen, mutta me ei osata kaikkea. Sen takia me tarvitaan kumppanuuksia ja taidetestaajat ja kulttuurilaitokset on ihan äärimmäisen hyviä. Mutta tälleen niin kuin rehtorin näkökulmasta, niin kyllä se vaatii meiltä myöskin semmoista nöyryyttä, opettajuuden paradigman muuttamista yhteistyöorientoituneemmaksi ja avoimemmaksi. Ja sillä tavalla meidän täytyy katsoa myöskin peiliin kumppanina suhteessa muihin tekijöihin. Mutta tämä on tosi tärkeä tämä kumppanuuden teema. Sitten sillä saadaan niin kuin niitä sukupolvikokemuksia ja kasvatetaan uutta yleisöä ja avataan uusia maailmoja. Joo, Mari, oikeastaan sulle, että millaisia ajatuksia sen kulttuuritarjonnan ja ehkä taidelaitosten osalta sä oot Helsingin kaupungin kulttuurijohtaja. Täällä on paljon taidelaitoksia, isoja kansallisia laitoksia, mutta sitten on paljon pieniä notkeita, ketteriä taidelaitoksiin myöskin, niin minkälaisia ajatuksia sinulla? No, tässä on paljon niitä keskeisiä ajatuksia jo tullutkin. Tuntuu, että meillä on aika hyviä, isoja ajatuksia. Meillä on niin kuin tavallaan se, jos puhutaan taideaineiden niin kuin määrästä, niin me mietitään nyt siinä rinnalla myöskin sitä, mitä taidekulttuuri tarkoittaa metodina opetuksessa. Se tarkoittaa tietysti taide- ja kulttuurilaitosten näkökulmasta myöskin ihan töitä, mutta se tulee sieltä kumppanuuksien kautta. Mä oon nyt tässä hiljattain elokuun puolessa välissä suunnilleen saanut omalle pöydälleni Helsingin taide- ja kulttuurivisio, joka katsoo tuonne vuoteen 2030. Se on taiteen ja kulttuurin kentän toimijoiden näkemys Helsingistä vuonna 2030. Ja siinä taide ja kulttuuri niin kun asetetaan hyvin voimakkaasti siihen hyvän elämän ja kaupungin kehittämisen keskiöön. Ja siinä yksi tällainen teema on nimenomaan tämä niin kuin
tavallaan tulevaisuustaitojen turvaaminen lapsille ja sitten siitä näkökulmasta se koulujen ja taiteen ja kulttuurin toimijoiden yhteistyö. Ja siinä varmasti molemmin puolin tarvitaan sitä osaamisen vahvistamista, että musta tuntuu, että me ollaan tunnistettu hirveän tärkeitä asioita ja nyt niin kuin tavallaan se, että me päästään puheista tekoihin, niin on tosi tärkeää. Ja se ajatus siitä niin kuin taiteesta ja kulttuurista siellä metodina, niin mä uskon, että se vaikuttaa myös siihen yleisöjen kasvamiseen ja kasvattamiseen, että silloin me niin kuin kasvetaan tavallaan luonnollisemmin jo suhteessa siihen taiteen ja kulttuurin niin kuin tapaan tehdä ja ajatella. Ja sitten toisaalta, jos ajatellaan näitä kulttuurikasvatuspolkuja, jotka nyt sitten vaikka Helsingissä alkaa sieltä kulttuurin kummilapsista, eli ihan sieltä vauvasta 0-vuotiaasta sinne kouluikään asti se ensimmäinen polku, niin se on myös, mä oon niin kuin tosi kiitollinen ja iloinen siitä, että Helsingissä taiteen ja kulttuurin toimijat ovat lähteneet siihen mukaan. Että sehän on sellaista, jossa haastetaan myös sitä omaa yleisötyötä ja sitä niin kuin ajatusta siitä, että miten yleisötyötä tehdään. Ja toisaalta sitten se on aikamoinen aitiopaikka nähdä niitä tulevaisuuden yleisöjä, nähdä sitä niin kuin diversiteettiä, mikä kaupungissa on. Niin kuin vauvojen niin kuin vauvat ryhmänä, mutta myöskin ne perheet. Kiitos Mari. Pekalla oli. Tähän oikeastaan sopii se, että tästä vielä tästä kumppanuuksista ja koulu- ja kulttuuriväen ja laitosten välistä yhteistyöstä se, että kyllä meidän kouluväen niin kuin ihan ydintoiminnoissa on läpitunkevasti on niin kuin avata uusia maailmoja, oppia uusia asioita ja sillä tavalla. Ja jotenkin meidän pitäisi paremmin ymmärtää se, että ja olla rohkeampia siinä, että ihmiset ei aina tiedä, mitä ne ei tiedä. Ja sen takia tämmöiset niin kuin kumppanuudet, joissa on valtavaa osaamista ja olosuhteita, ja niin kuin teatterit tai taidemuseot tai muut, niin ne on ihan huikeita kumppaneita niin kuin avaamaan näitä maailmoja. Ei me sillä omalla pienellä piirtoheittimellä siellä saada kaikkea tehtyä. Niin ja varmaan sitä voi siinä, missä ajatellaan, että se taiteen ja kulttuurin tekijöille, ammattilaisille avaa maailmoja, niin kyllä se sitten opettajillekin toivottavasti. Että kyllähän me voidaan niitä tulevaisuustaitoja vielä tässä vähän myöhemminkin alkaa kehittää, myöhemmälläkin iällä, jos se on aikaisemmin jäänyt vähemmälle. Joonas varmaan ottaa tuosta kiinni, mutta Roosa, ole hyvä. Meidän taas kulttuuri- ja taidealalla täytyisi parantaa omaa työtämme siinä, että me opittaisiin yhä paremmin kertomaan, että mitä hyötyä lapselle ja nuorelle on näistä taidoista ja tiedoista, joita taidemenetelmät ja taide- ja kulttuurimetodina antaa. Että mä itse ihailin ja yritin muistaa ne sanat, joita kuulin, kun olin oman esikoiseni valinnaisaineinfossa, miten siellä esiteltiin historiakurssia elokuvan keinoin ja miten se draamaopettaja yritti kannustaa vanhempia kannustamaan lapsia kertomalla, mitä taitoja he antaa juuri näitä taide- ja kulttuurimenetelmiä opettaessa, koska kyllä sitten kun itse siinä vanhempien yhteisössä kuuntelee, niin helpomminhan vanhemmat ajattelee, että kyllä se ylimääräinen ruotsin kurssi nyt eniten hyödyttää. Että vaikka taiteen itseisarvo on tietysti asia, mikä varmaan monet meidät on niin kuin tuonut tämän asian äärelle, rakkaus, kulttuuri ja taiteeseen itsessään, niin yhä paremmin pitää pystyä osoittamaan niitä hyötyjä, mitä ihminen ja yhteiskunta kulttuurista ja taiteesta saa. Ja se sitten motivoi kasvattajia. Kiitos Roosa. Joonas, otatko tässä vaiheessa tähän? No joo, tässä on hirveän monta asiaa, mihin olisi tehnyt mieli ottaa kantaa, mutta ajattelin, että säästän semmoiseen pidempään puheenvuoroon. Mutta kyllä mä tuon eka yhden uuden näkökulman tähän keskusteluun, eli sitten sen jälkeen palaan näihin muihin, mutta me taidetestaisi tosiaan viedään kaikki Suomen 8-luokkalaiset taidevierailulle johonkin taidelaitokseen. Eli sillä tavalla tehdään vähän erilaista työtä kuin mitä nyt vaikka konserttikeskukset vie sen konsertin sinne kouluun. Me ollaan lähdetty siitä, että se siirtymä sinne taidelaitokseen on tietynlainen riitti ja kuuluu siihen kokonaiselämykseen, mikä liittyy tämmöiseen niin kuin teatteriin lähtemiseen tai operaan lähtemiseen tai taidemuseon lähtemiseen tai konserttiin lähtemiseen. Ja mitä ollaan haastateltu 8-luokkalaisia nuoria, niin vaikka ne ei välttämättä just se taideelämys
se sisältö ei välttämättä just ole kolahtanut, niin kyllä se vastaus, että tosi kiva, että on niin kuin tosi hyvä päivä, päästään pois täältä koulun perusarjesta. Ja tässä on älytön voimavara meille ja myös opettajille sillä tavalla, että kun me saadaan niille nuoreille niin kuin mielekäs koulupäivä, niin sen aikanahan voi tehdä mitä tahansa. Että siihen voi niin kuin kytkeä älyttömästi monialaisesti erilaisia oppimiskokemuksia, sitä voi sitä taide- ja kulttuuri-ilmiötä hyödyntää no ihan minkä tahansa oppiaineen opettamisessa, mutta sitten on tietysti myös se, niin kuin mistä Pekkakin puhui, se uusien maailmojen avaaminen, ja tietysti peruskoululla on myös siellä OPSissa määritelty ihan kulttuurinen tehtävä, että se tavallaan kuuluu sen peruskoulun perustehtäviin, ja sille ei ole mitään tiettyä nimettyä opettajaa tai tiettyä oppiainetta, missä se pitää opettaa, vaan se on siellä laaja-alaisissa. Kiitos, Laura. Joo, mä itse ajattelen vielä tästä, niin kuin vaikka niin kuin puhuin tästä, että kouluun viedään kulttuuria ja taidetta, mikä on myös tosi tärkeää, niin musta tämä just, että sitten taas te viette niitä kasiluokkalaisia sinne autenttiseen paikkaan, niin sehän on myös tavallaan keino myös näyttää sitä, että hei, että mitä noiden suurien ja hienojen seinien takana on, koska kyllähän me tiedetään, että ne kulttuurilaitokset usein on niitä kuntien, kaupunkien semmoisia niin kuin keskipisteitä. Ja ne voi näyttää vähän pelottaviltakin. Ne voi olla vähän semmoisia, että hei, että pitääkö tuo nyt olla selkeä. Niin kuin mä sanoin just jollekin, että aina kun mä menen Säätytalolle, niin mun ryhti niin kuin heti vielä vähän paranee. Ja siinä varmaan on just se, että et se voi niinku olla semmoinen, että kirjastot on vielä tuttuja, mutta et sitten, että mikä se konserttisali on, tai et jotenkin tämä on musta siinä mielessä hieno, ja varmaan se 8-luokkalainen 15-vuotias niin on varmaan just se oikean ikäinenkin sille, että et nähdä se, että se ei ole vaan sitten niiden niinku töölöläistätien paikka se oopperakaan esimerkiksi. Kyllä varmaan niin kuin iso oppipaikka myös niin kuin taidelaitoksille tämä on ollut myös tämä hanke näiden vuosien aikana. On varmasti ja taidetestaajan se perustoimintahan lähti semmoisesta niin kuin selvityksestä, että mikä on suurin este sille, että miksi koulut ei vieraile tai ei välttämättä tee yhteistyötä taidelaitosten kanssa, niin suuri syy on, että ei ole resursseja ensinnäkin ostaa pääsylippuja. Mutta varmasti ei ole resursseja myöskään hankkia niitä matkoja, että niinku kustannettaisiin ne matkat. Ja taidetestaajissa me ne matkat ja pääsyliput ollaan kustannettu. Tästä tulee toinen idea, mikä ei nyt varsinaisesti liity just tähän näin, mutta pakko sanoa. Se, että sinne lähdetään ja me ollaan taidetestaajissa alun perin viestitty tosi paljon, ollaan pyritty rakentamaan semmoinen valmis, helppo kokonaisuus, ja ollaan viestitty, että tämä on opettajille helppoa, avaimet käteen, ei tarvitse tehdä mitään. Ja me ollaan tajuttu, että itse asiassa ei ihan täysin pidä paikkaansa, että kyllä me aika paljon niiltä opettajilta kuitenkin odotetaan, että se, että ne lähtee sinne, ja sitten tietysti se, että tosi monet 8-luokkalaiset ja itse asiassa aika monet opettajatkin saattaa olla ensimmäistä kertaa lähteä vaikka oopperaan vierailulle. Ja me tehdään ennakkomateriaalia ja taidelaitokset tuottaa ennakkomateriaalia, joiden avulla tähän teokseen voidaan tutustua, taidemuotoa voidaan tutustua. Mutta kyllä se loppujen lopuksi jää sille opettajalle se, että se luo sen tavallaan turvallisen fiiliksen sille reissulle, että ne 8-luokkaiset oikeastaan tietää, että mihin ne on menossa ja miksi. Että kyllä sillä opettajalla on ihan hirveän tärkeä rooli kuitenkin tässä tämmöisen taidekokemuksen mahdollistamisessa. Mulla on ollut ilo ja nautinto olla 2 kertaa taidetestaajien matkassa katsomassa tanssitaidetta ja nautin suunnattomasti sitä niin kun energiasta, jännittyneestä odotuksesta, joka siellä salissa vallitsi ennen esitystä ja esityksen aikana se tietty niin kun teinien kommunikointi, pientä pulinaa, levottomuutta, katseiden hakemista, tavallaan tosi semmoinen kun osallistuva upea yleisö. Että ainakin itselle aina se on ollut ihan luonteva osallistumisen tapa, että ei ole pakko olla sillä lailla, se ei päännielenä yleisössä, että johtuu varmasti, että mä oon Tampereelta, että Tampereen teatteriyleisö esimerkiksi on aina ollut hyvin paljon pulisevampi ja osallistuvampi kuin helsinkiläinen, mikä on aina helsinkiläiselle näyttelijälle järkytys, kun ne päätyy Tampereelle esiintymään, että mitä tämä on, miksi nämä niinku juttelee tuolla. Joo, ja varsinkin ne 8-luokkalaiset saattaa myös ihan kommentoida sillä kovaan äänen, että mitä siellä lavalla tapahtuu ja näyttämällä tapahtuu ja näyttelijät ihmettelevät. Mutta sen takia sinne pitäisi mennä jo vähän nuorempana kuin 8-luokkalaisena, että mulla on 7- ja 9-vuotiaat, joiden kanssa käydään teatterissa. Eihän, siis niitähän on pakko kommunikoida.
koska se on tavallaan niin, niin luontevaa. Ja sitten mä oon miettinyt sitä, että meidät on kasvatettu sitten semmoiseen, että me ollaan siellä näytöksessä ja totta kai pitää antaa se esiintymisrauha, mutta että musta se on niin kuin ihan mahtavaa nähdä, että miten nämä nuoret sitten oikeasti, kun ne innostuu siitä, niin eihän ne pysty pitämään sitä sisällään. Joo, kyllä parhaimpia taidetestaita kokemuksia on Tampereen Työväen teatterissa kuunnella 8-luokkalaisen selostusta siitä, mitä lavalla jatkuvasti tapahtuu. Ja erityisesti semmoiset eroottiset kohtaukset aiheutti semmoista mahtavaa kommentointia siitä takaa. Se teki sitten teatterinäytöksestä, niinku, se niinku nosti sen vielä niinku seuraavaan sfääriin. Pekka, sulla oli muistaakseni. Joo, tästä ikäkysymyksestä, että miksi taidetestajat 8-luokkalaisille, ja siitä käydään eri puolilla vähän keskustelua, että miksei se ole 7:lla, koska siellä on kuvisia, musiikki on pakollisena oppiaineena, ja miksei se ole nuorempana, tai miksi sitten just 8, että kun ne on vaikeita ehkä saada käyttäytymään tai muuta, mutta mä itse olen sitä mieltä, että se on just oikea ikä. Eihän se ole sattumaa, että rippikoulukin on tosi iässä, vaan silloin ihminen on siinä hyvässä vaiheessa, että se voi niin kuin kokee jotakin sellaista, mitä aikaisemmin ehkä ei pysty omassa kasvuprosessissaan niin kuin ottaa vastaan. Ja sitten samalla se pakottaa myöskin opettajayhteisöön uudenlaiseen tilanteeseen, että sitä omistajuutta, että sitä kulttuuriomistajuutta ei ole vaan sillä kuviksen maikalla tai musiikkimaikalla tai näin. Minusta tämä on hyvä ratkaisu. Et pidetään vaan tästä kiinni. Kyllä se varmaan niin kuin osittain luo niitä paineita, kun kotitalouden opettaja onkin reissussa tai liikunnan opettaja, että se voi olla myös niin kuin uusi maailma niille opettajille nimenomaan, tavallaan ei ole annettuna, että se on nyt sitten musiikin maikan tehtävä se viedä. Palataan hetkeksi tuohon kouluun, että vähän taidetestajiin ja sitten ehkä niin kuin Mari siihen tulevaisuustaitoon. Siitä voisi olla ihan hyvä keskustella, kun meillä on tässä rehtori ja sitten meillä on sivistysvaltion puolustaja. Niin, mutta taidetestaja, Joonas, mainitsitkin, että hankkeessa tai toimintamallissa tehdään etkot ja tehdään jatkot ja tutustutaan taiteen muotoihin ja ne on näiden taidelaitosten tekemiä. Ja yleisötyöt on kehitetty, yhteistyötä on nyt muutaman vuoden ajan niin kuin viety tosi paljon eteenpäin. Miten sä koet vielä, että mitä voisi vielä tehdä? Miten tämä toimintamalli voisi vielä paremmin tukea sitä koulua tai koulumaailmaa? No mä lähden miettimään taas sieltä sen 8-luokkalaisen näkökulmasta, että mikä meidän niin kuin hankkeen ja taidetestajat toiminnan niin kuin perusajatus ja perus, niin kuin päätavoite on, niin se on se, että se 8-luokkalainen pääsee taiteen äärelle ja pystyy muodostamaan jonkun mielipiteen siitä kokemuksestansa ja mielellään, että se on perusteltu se mielipide. Ja sehän ei ole pakko olla, niin kuin, että tämä oli niin kuin parasta. Että se voi olla, että tämä oli ihan skeidaa. Mutta tavallaan pääsee sille niin kuin seuraavalle tasolle, että pystyy hyväksymään se, että tämä oli nyt tällaista. Ja kokee semmoisen onnistumisen tunteen, että pystyy analysoimaan, että miksi se oli omasta mielestänsä heikkoa. Ja tämähän on yksi peruskoulun varmaan tavoitteitakin, että pystyy semmoiseen niin kuin reflektointiin. Mutta jotta tähän päästäisiin, niin tarvitaan tosiaan ne etkot ja ennakkoon orientoituminen, että heitetään niin kuin kylmään veteen uimataidetonta ihmistä. Se on ihan hirveä fiilis. Eli tavallaan, mitä nyt kysyt, että mitä me voidaan tuoda kouluille lisää, palaan siihen kohta, mutta kerron eka, että mitä me odotetaan sieltä koululta, on se, että jotenkin me tarvitaan niitä opettajia siihen, että niin kuin sen verran orientoidutaan siihen hommaan, että sillä 8-luokkalaisella on turvallinen fiilis, hyvä fiilis lähteä sinne reissuun. Se tietää vähän, mihin se on menossa. Ja toki meidän pitää tehdä töitä, että sillä opettajalla on samanlainen fiilis, että silläkään ei ole semmoinen paniikinomainen tunne. Ja tätä varten me ollaan tehty niitä oheismateriaaleja, tai taidelaitokset on tuottanut niitä. Me ollaan pyritty löytämään sieltä hyviä ideoita, levittämään niitä ympäri Suomea eri taidelaitoksiin. Ja ollaan kuunneltu opettajilta myös palautetta. Mutta kyllä me, tämä on, niinku, on käynyt selväksi, että suurin osa ei hyödynnä niitä materiaaleja mitenkään. Ja tässä on meillä niinku semmoinen selkeä heikkous, ja se on mun mielestä niinku tavallaan meidän tehtävä tehdä se mahdolliseksi ja
sitouttaa ne opettajat siihen touhuun mukaan ja tehdä semmoista materiaalia, että niitä käytetään. Se voi niinku suoraan sanoa näin, että jos on tosi hyvä materiaali, yksinkertainen, niinku selkeä, millä on niinku selkeä funktio, mikä niinku selkeästi liittyy siihen, mihin ollaan menossa, ehkä käsittelee jotain ajankohtaista ainetta, niin kyllä ne tehdään. Mutta jos ne oheismateriaalit on semmoista tosi yleisluontoista, että tanssitaiteen historia kautta aikain. Niin ei ne opettajat... Niin kuin, sehän on mielenkiintoinen. On se, mutta ei ne opettajat niin oikein tartu siihen. Et parhaimmat on semmoisia, lempiesimerkki niin on se Tampereella lasten ja nuorten teatteri AHA-teatteri teki sellaisen, kun siellä oli tämmöinen dystooppinen näytelmä Veden muisti, jossa vesi oli, oliko se Veden muisti? No kuitenkin, oli puhdas vesi loppunut maapallosta ja tätä asiaa käsiteltiin, niin etkotehtävänä oli semmoinen, että koululaiset keräsivät roskia ja ne toi ne roskat mukanaan sinne näytökseen ja laittoi puhtaaseen akvaariotankkiin sen näytöksen ajaksi. Ja kun sieltä lähdettiin, niin käytiin katsomassa, miltä se näyttää se, kun ne roskat on lillunut siellä puhtaassa vedessä ja sitten se ei enää ollutkaan puhasta. Ja hirveän yksinkertainen toiminnallinen juttu, johon liittyy, tavallaan tähän tehtävään liittyy paljon muutakin tietoa ja asiaa, mitä siellä koulu pystyttiin käsittelemään, mutta tämmöiseen yksinkertaiseen juttuun opettajan oli helppo tarttua, se oli ajankohtainen niin kuin tavallaan se koko esityksen aihe ja muutenkin sopi siihen koulumaailmaan, niin melkein kaikki luokat oli tehnyt ne etkot. Et kyllä meidän pitää tietysti opettajien kanssa käydä keskustelua, että minkälaiset olisi hyvät, mitä siellä koululla tarvitaan, mitkä on hyviä ja mahdollisia ja sitä koetetaan kehittää. Pekka, sulla oli tähän. Joo, tässä tämä, että kuka opettaja ottaa niin kuin koppia siitä tai vastuuta siitä etkoista ja jatkoista. Niin eri koulussa on vähän eri tavalla ja vähän väännetään kättäkin. Joskus se otetaan niin, että kuka on innostunut ja se rupeaa lähteä sitä viemään. Mutta me on ratkaistu se niin, että luokanvalvojat on avainasemassa. Kasiluokkalaisten luokanvalvojat tekee sen prosessin, lähtee niiden kanssa, tekee etkot ja jatkot. Koska se palvelee meidän tätä ryhmäytymistä ja oppilaan tuntemusta ja tämmöistä. Ja tämä voisi olla hyvä semmoinen niin kuin joku ohjenuora niin koulujen omiin toimintasuunnitelmiin. Et kategorisesti luokanvalvoja, joka tehtävänä on tuntea oppilaansa paremmin ja luoda sitä turvallista suhdetta siellä koulussa niin kuin etunenässä. Että hän vastaisi siitä, riippumatta mikä oppiaine on hänellä. Oliko Lauralla tähän vielä vai? Menikö? Ei, mun piti vaan sanoa, että oli aivan huikea tämä esimerkki, tämä akvaarioesimerkki. Ja näinhän se just on, että siinähän tavallaan opiskelijat itsekin näkee, että mistä tässä on kysymys. Ja semmoisten asioiden kautta nuoret kyllä havainnoi parhaiten, että vaikka mä ilahduin siitä tanssitaiteen historia kautta aikaan, niin se on ehkä semmoinen, niinku, että tämmöiselle niinku kirtille kympin tytölle, niin siis mä olisin ihan innoissani ollut sitä jo lukemassa. No hei, me puhutaan aika paljon koulusta, koska sitten tavallaan sivistysvaltion tulevaisuushan riippuu siitä, minkälainen se meidän koulujärjestelmä on, miten me kaikki meidän oppilaat pystytään viemään eteenpäin kaikissa taidoissa. Ja oikeastaan se ehkä kysymys tulevaisuustaidoista sana on tullut tässä esiin. Marilla oli siitä vähän näkemyksiä, Annantalo mainittu, niin tulevaisuuslaboratorio on tehty ja tulevaisuustaitoja on mietitty. Haluatko Mari vähän kertoa meille lisää niin kuin Helsingin näkökulmasta, että miten nämä tulevaisuustaidot? Ja Pekka tietysti, jos rehtorina näet, että haluat reflektoida sitä tätä. No ehkä sillä yleisesti me tiedetään jo aika hyvin siitä, että minkälaisia taitoja tulevaisuudessa tarvitaan. Ja me tiedetään, että meidän elämä on todennäköisesti entistä enemmän teknologian läpäisemä. Me tiedetään, että me ollaan jo nyt sellaisten isojen globaalien hyvin kompleksisten kysymysten äärellä, johon tarvitaan, niin kuin se, joiden niin kuin ratkosemiseen tarvitaan monialaisia taitoja ja myöskin sellaisia taitoja, jotka on ikään kuin siellä ihmisten välissä, siis niin kuin vuorovaikutusta, empatiaa, luovuutta, kriittistä ajattelua, sen tyyppisiä taitoja, jotka kehittyy sitten sellaisessa ympäristössä, niin kuin esimerkiksi tässä oli ehkä luotu siihen teatterikäynnin yhteyteen akvaario ja mahdollisuus niin kuin hoksata asioita. Niin kuin me tiedetään tämä ja sitten meillä on niin kuin kaupunkina, kuntana velvollisuus siihen niin kuin tarjota
pitää huolta siitä, että lapsilla ja nuorilla on oikeus taiteeseen ja kulttuuriin. Niin samalla mä ajattelen jotenkin, että meillä on kyllä aika iso velvollisuus myöskin huolehtia siitä, että ne niin kuin sukupolvet, kun me kasvetaan siihen maailmaan, mihin me ollaan nyt menossa, niin pystyy myöskin menestymään siinä maailmassa, joka on tulossa. Ja se on kuitenkin niin kuin aina sukupolvelta toiselle, me jätetään vähän toisenlainen maailma ja meillä on niin kuin se velvollisuus huolehtia, että siinä maailmassa ne seuraavat pystyvät toimimaan. Ja kyllä mä ajattelen niin, että sä sanoit tässä just, että ketkä opettajat on siinä avainroolissa, niin se on myöskin aika iso niin kuin ajatus, että me jätetään niin kuin vaikka opettajien harteille se asia, että tulevaisuustaidot tulee otettua haltuun. Että siinä taas korostuu se yhteistyön paikka. Ja se, että siinä missä ehkä voidaan ajatella, että se oikeus taiteeseen ja kulttuuriin niin toteutuu, niin sitä kautta tietysti myös toteutuu nämä asiat, mutta me voitaisiin ehkä enemmän vielä puhua myöskin niin kuin siitä näkökulmasta, että ehkä se on just sitä, mitä se Roosa tuot, että mitä siitä seuraa, kun se oikeus taiteeseen ja kulttuuriin toteutuu, että mitä kaikkea niin kuin hyviä asioita tälle yhteiskunnalle todella isossa mittakaavassa siitä seuraa. Kiitos. Teillä oli molemmilla, mutta jos Pekka menee, mä mietin itse nopeasti vielä, että tämä niinku just tämä itselleni tässä on, että ymmärretään toisia paremmin. Et joku on tehnyt tämän, okei se on ajatellut noin, mä ajattelen tästä näin, mutta hei toi on ajatellut tolleen, että sehän on ihan ok. Et sehän on jotenkin se, aina se taidetestaissakin se musta se viesti ja näissä niinku taidetyöpajoissa muissa, että hei tai mitä sä tolleen ajattelit? Mutta et sehän on ihan ok ajatella toisella tavalla ja se on ehkä sitä hienointa, koska just puhuttiin tuossa liikunnasta, että ei vastakkainasettelu, mutta et tavallaan siinä ei ehkä tuu sitä, että sä potkaset noin tai muuta. Niin ja siis kyllähän se niin on, että se ajattelu, noin erilaiset tavat ajatella, kun ne tuodaan yhteen, niin ne on kyllä hirveän paljon enemmän kuin se yksi tapa ajatella ja sitten sieltä niin kuin tulee ikään kuin useita oikeita vastauksia sen sijaan, että olisi vain yksi oikea vastaus. Mä tähän kouluihmisenä joskus vähän niin kuin hävetä, mutta tuntuu pahalta se, että me niin kuin laahataan perässä tosi monessa asiassa. Esimerkiksi tämä, että joskus tuntuu, että me valehdellaan meidän lapsille ja nuorille, kun me sanotaan, että mitä paremmin opiskelet, sen paremmin pärjäät. Niin kuin jos ajatellaan tulevaisuutta, että nuo taidot ei kehity siinä vaan sellaisessa niin kuin perinteisessä pänttäämisessä tai sen tyyppisessä. Ja me tiedetään se, että nuo taidot, mitä tuossa äsken tuli, niin on äärimmäisen tärkeitä. Ja kouluväki, toinen semmoinen kriittinen huomio on se, että meidän keskustelukulttuuri opettajien kesken ja rehtoreittikin kesken on useasti sitä, että kuka kovemmin huutaa, niin sen niin kuin saa sen mielipiteensä jotenkin niin kuin jäämään. Ja meidän pitää kehittyä tässä asiassa ja sen takia mä edelleen tätä kumppanuuksien tärkeyttä korostan. Meillä on paljon kehittymistä omassa pesässä. Taideharrastukset, taidelähtöiset menetelmät myös vahvistaa lapsen itsetuntemusta ja itseluottamusta, joka on kuitenkin sitten sen niin kuin demokratia ja osallisuuden kannalta ihan niin kuin perustavanlaatuinen lähtökohta, että oppii tapoja ilmaista itseään, tietää mitä haluaa ilmaista, löytää ne itselleen. Nämä on kuin oikeat tavat, että me ollaan myöskin kaikki vähän erilaisia, että toki monilukutaitoja tarvitaan ja meidän yhteiskunta on sanallisen ilmaisun vaatimuksessa todella, todella vaativa, että ikään kuin sen niin kuin kirjoittamisen ja lukemisen taidon täytyy olla aivan huikea pärjätäkseen nykyyhteiskunnassa, varsinkin käyttääkseen valtaa, vaikuttaakseen yhteiskunnan suuntaan. Ja kuitenkin minä ajattelen, että jokaisen tehtävä on muuttaa maailmaa ja käyttää valtaa ja vaikuttaa, että se on niin kuin demokratian perusta. Mutta että sitten just se, että kaikki lapset ja nuoret saisi sen välineen kokeilla erilaisia taiteita ja löytää ne itselleen ominaiset ilmaisukanavat jollekin. Se voi olla tanssi, se mikä on se, mistä se omin ja sisin juttu löytyy. Ja sitten sitä kautta meillä myöskin tosi tärkeä osa meidän koulutusjärjestelmää on se taiteen perusopetus. Et on saanut siellä ne kukaan kun lapsuudessa kokeilla erilaisia tapoja ilmaista itseään, löytää sen oman juttunsa ja mahdollisuus sitten syventää sitä. Eikä tähän maahan oikein esimerkiksi niin kuin kapellimestareita muulla menetelmällä tule kuin sillä, että meillä on tämä niin kuin taiteen perusopetus yhtä huippua jatkossakin.
Ja sehän ne kapellimestarithan on mitä parhaita niin kuin maalähettiläitä meille. Että kyllä mä oon miettinyt paljon tätä just nyt tässä kuntavaalien alla tulee vähän semmoisia ikäviäkin viestejä, että se taiteen perusopetus on sitten siellä kunnissa ollut nyt leikkauslistojen kohteena. Tietysti niitä leikkauskohteita on aina haastava löytää, kun me katsotaan meidän lakisääteisiin velvoitteita, mutta jotenkin toivoisin, että tästä nähtäisiin se, että mikä se vahvuus on semmoisella kunnalla, joka ymmärtää myös kulttuurin ja lasten kulttuurin päälle ja toivottaisi tässäkin sit sitä niin kuin vielä entistä syvenevää kulttuurin tuntemusta ja sitten semmoista kumppanuutta siihen, että meillä on tosi monenlaisia toimijoita ja mietitään, että millaisia, että se voi olla joku ihan pieninkin juttu, mikä sitten saa siellä sen kunnan kulttuurin kukoistamaan. Marjo, ole. Ja ehkä tässä nyt, kun kumppanuuksista monet puhuu, niin kyllä niin kuin mun mielestä se kunnan kaupungin tehtävä on myös nyt niin kuin ottaa sitä roolia siinä kumppanuuksien rakentamisessa. Että kyllähän kaupungit ja kunnat voi olla myöskin niitä alustoja, jossa luodaan sen kasvatuksen ja sitten taiteen ja kulttuurin välille niitä mahdollisuuksia ymmärtää paremmin toisia ja tehdä yhdessä. Joo, mä oon kanssa tosi samaa mieltä ja itsehän en edusta kuntaorganisaatiota, vaan ollaan osittain valtion rahalla, mutta pidemmän aikaa ollaan yksityisten säätiöiden rahalla järjestetty taidetesta. Mä näkisin, että kumppanuuksia on niin kuin monenlaisia ja jos puhutaan nyt niin kuin taidealan ja vaikka peruskoulun tai varhaiskasvatuksen yhteistyöstä, niin kunnalla on siinä kyllä merkittävä rooli. Ja sitten jotenkin ajattelen, että kuitenkin myös valtio ja just säätiöt voi niinku tsempata ja antaa niitä resursseja, koska kyllähän niitä resursseja tarvitaan myös niihin kumppanuuksiin. Vaikea kuvitella, että esimerkiksi kaikista Suomen kunnista löytyisi resursseja siihen, että rakennetaan tämmöisiä yhteistyömahdollisuuksia. Mä pidän tuosta ajatuksesta, mä jäin sen takia tähän kiinni tästä kumppanuusajattelusta, mistä olette molemmat nyt puhuneet. Pekka, ole. Niin vielä tuosta niin kuin Suomen tavallaan niin kuin maantieteellisestäkin puolesta, että meillä on hirveästi niin kuin alueita, missä ei ole sitä saavutettavuutta niin kuin laitosten kanssa. Että miten siihen sitten niin kuin, tämä tämmöinen tasa-arvoisuuden näkökulma ja palvelujen tasavertaisuuden näkökulma, että siinä meillä on paljon tehtävää Suomessa vielä, just tämän resurssien jaon näkökulmasta. Mutta sen takia se on toisaalta sit myös tärkeä huolehtia, että ne taito- ja taideaineet pysyy myös meidän peruskoulussa, että kyllähän meillä on niinku paljon hyvääkin ja luotan samoin kuin Roosa, että kyllä se kulttuuri varmaan siellä koulutusselonteossakin jollain tavalla näkyy, pakko näkyä ja on se meidän vahvuus. Ja jos mietitään, että meillä on paljon tietysti erilaisia tapoja tehdä ja entistä enemmän just sitten vaikka tätä tämmöistä ilmiölähtöistä oppimista monet saattavat kritisoidakin, mutta et siinähän just nimenomaan on hienoa nähdä just sitä, että ne sakset on ihan perus, että se saksien käyttötaito, musta on tosi hyvä esimerkki tämä saksien käyttötaito, että se on niinku ihan osa niitä perustaitoja ja että ei ne tulevaisuuden taidot ole välttämättä mitään uutta ja ihmeellistä, mutta se, että tuo sen siihen arkeen monella eri tavalla. Joo, Roosa, ole. No se, mitä me tehdään tulevaisuuden taidosta, on se, että kaikki, mihin niin kuin kone ja tekoäly ei pysty, niin siinä ihmistä edelleenkin tarvitaan. Ja se mikä on se ihmisen voima, on paitsi sosiaaliset taidot, niin myöskin kaikki sellainen omaperäinen, ainulaatuinen tekeminen, missä sääntöjen noudattaminen ei auta. Eli toisin sanoen, varmuudella tiedetään, että luovuudella on jatkossakin työelämässä arvo. Kiitos. Siinä on, me tässä niin kuin aletaan syttyä vasta, mutta aika alkaa loppua. Selkeästi mahtavaa keskustelua. Mä olisin vielä halunnut ehkä viedä meidät hetkeksi loppuun tuohon nuorten maailmaan. Ja meillä on helppo Annantalon 5x2, kun ne alakoululaiset viedään sinne ja sitten he valitsevat sen taideaineensa. He kyllä itse saa valita, mikä on sinänsä sitä lasten kuulemista ja osallistumista. Mutta sitten kun mennään tuonne nuoriin ja mennään yläkoululaisiin, maailma muuttuu aika paljon ja se itsenäisyys vahvistuu. Tähän liittyen, tässähän niin kuin taidemenetelmillä, kulttuurilla voisi olla tosi paljon annettavaa siihen, että just siihen toisten kanssa tekemiseen, ryhmäytymiseen. Löytyisikö esimerkkejä? Onko Pekka kouluissa
kouluissa tehty. Teillä on aika innovatiivista touhua hauhossa ja on tehty liikunnan ja kulttuurin puolelta. Löytyykö tähän niin kuin nuorten kanssa tehdyssä? Onko siellä Yseillä? Teillä on iso rooli, niin teidän koulu Yseillä. Onko siellä tähän liittyen tehty? Meillä on ollut pitkään, tai oli vuosikausia tämä musikaaliperinne. Tehtiin joka toinen vuosi musikaalia ja se oli valtava hieno juttu siihen kiinnittyneen, kun koko yläkoulu ja alakoulastakin rooleja löytyi. Ja, mutta nyt viime aikoina tietysti tämä koronajutut ja muut tekee sen, että me ollaan vähän jouduttu. Mutta esimerkiksi uusi ajattelu, niin kun, mikä liittyy koulun pihojen kehittämiseen ja niiden merkitykseen kasvuprosessille ja nuori kasvuprosessille, niin me ollaan nyt siellä tehty aika paljon töitä. On tehty sitä niin kuin monipuolisemmaksi yhdessä. Me tuunataan meidän koulua jatkuvasti ja se on semmoinen käsillä tekemisen teema. Ja siellä varmasti, mä voin kertoa yhden esimerkin, mikä meitä hämmästytti, joka kertoo tästä ajasta. Me tehtiin Jatulin tarhaa, kasiluokkalaiset teki Jatulin tarhaa yhdessä työpisteessä. Seuraavana, eli istuttivat kiviä tiettyyn kuvioon nurmikolle ja seuraavana päivänä tuli tuota poika lapun kanssa liikunnan maikalla ja antoi sen lapun ja siinä isä oli kirjoittanut, että voisiko poika saada vapautuksen liikunnasta, koska on omituisia kipuja käsivarsissa ja vatsassa. Kaveri oli kaivannut lapiolla monttuja edellisenä päivänä. Tämä oli ihan luontevaa, että koskaan ennen kaivannut lapiolla monttuja. Eli tämä fyysisyyden ja kehollisuuden teema tässä ajassa on entistä tärkeämpi, kun ollaan paljon niin kuin koneilla ja puhelimilla. Me ohjattiin isäkin sitten. Isä oli entinen paini ja kyllähän sitten ymmärsi sen. Hei, mahtavaa kevennys. Nyt valitettavasti meillä on aika täynnä. Ja mun on tässä vaiheessa kiitettävä kaikkia teitä. Kiitos sivistystyöantajat, Laura, että olit mukana. Joonas, Roosa, Pekka, Mari, ihan mahtavaa. Kiitoksia kaikille mukana olevalle linjoilla. Me jatketaan liiton vuosikokouksella ehkä vähän kuivakammin kuin nytten kello 12. Mutta jatketaan silloin ja haluuko vielä joku päättää, saa päätössanat, jos haluaa. Muuta kuin, että kulttuuria testaamaan. Joo, ei se kulttuuri ja taiteen tekeminen ja sivistys, eihän sitten minnekään ole häviämässä. Siis, mutta kuinka paljon siihen halutaan käyttää resursseja, siitähän tässä on kyse oikeastaan. Yhdessä mennään. Ja niinhän se on, että taide ja kulttuuri on osa sivistystä. Että jos sivistysvaltiosta puhutaan, niin ei niitä voi jättää vähemmälle arvolle. Kyllä. Hei, kiitos kaikille. Vilkutetaanko kameroille? Kiitoksia. Kiitos. Kiitos.